Staffan Holmström, uusinnan jälkeen maailmanmestaruuskilpailu hopeaa. Mitä heti noin uusinnan jälkeen tuntuu? Kyllä se hyvältä tuntuu, kun mitali tuli, mutta kyllä se olisi voinut olla kultaa. Mulle tarjottiin se, mutta mä oon ottanut mahdollisuuden. Mä en otta se. Niin, tuossa uusinnassa sanoit, että sinulle tarjottiin, niin ensimmäisellä kierroksella Maksim Stepanov ampui tuon 18 pistettä. Tiesitkö siinä vaiheessa, kun tulit ampumaan hänen jälkeensä, että kaverilla oli 2 pois? En kyllä tiennyt, en mä ollenkaan seurannut sen uusinnan. Ja sinulle sitten ensimmäisellä uusintalaukauksellla 8-4 ja sen jälkeen toisella 10-1. Tuo 8-4, menikö jännityksen pikkiin? No meni se varmasti. Ei muuta selityksiä löytyy. Sitten ensimmäisen uusintakierroksen jälkeen näytit siltä, että et tiennyt mikä tilanne oli. Mitä sitten siinä vaiheessa, kun huomasit, että toiselle kierrokselle vielä pääset? Pakko yrittää ampua 10-10, että voittaa, mutta yrityksiä jäi. Niin, tuossa toisella uusintakierroksella itse ammuit ensimmäisellä laukauksella 10-7 ja toisella laukauksella sitten 8-2. Miten sitten toisen uusintakierroksen toinen laukaus, menikö sekin jännityksen piikkiin? Ja ei ollut yhtä paljon jännitys silloin, mutta se vaan nostosta lähti vähän pitkälle, niin siitä oli vaikea saada kiinni toi sika. Siihen se jäi. Siihen jäi. Tuossa kisojen alkupäivinä sanoit ilmakiväärikisojen aikana, että olet semmoinen 3. mies joukkueessa ja katsotaan, että mahdollisimman hyvin pitäisi ampua, että joukkueen mitali voisi tulla. Tänään tuli maailmanmestaruuskilpailu hopeaa henkilökohtaisessa kilpailussa ja joukkuekilpailussa, niin onko tämä henkilökohtainen kilpailun joukkueen hopea paljon yli sen, mitä ikinä uskalsit toivoa? Kyllä se on. Kyllä. Miten siinä vaiheessa, kun aloit huomata, että olet mitalin syrjässä kiinni, lopulta huomasit, että olet uusinnassa kiinni, niin miten sen jälkeen aika meni? Menikö jännittäessä? Pikkusen kyllä. Totta kai aina jännittää, kun pitää ampua. Ja sitten vielä kun on uusinta, niin totta kai pikkusen jännittää. Kyllä mä sain sen jännityksen aika hyvin pois, ettei se ollut niin kova ampua kuin olisi voinut olla pahempi. Tuo 392 pistettä on 3 pistettä yli aikaisemman ennätyksen ja sen aikaisemman ennätyksesikin olet ampunut tänä vuonna heinäkuussa, niin siihen omaan suoritukseesi lienet todella tyytyväinen. Totta kai. Aina kun ampuu oma ennätys ja sitten vielä tämmöisissä kisoissa, niin olen todella tyytyväinen. Mitä sitten tästä eteenpäin? Huomenna on vielä normaalijuoksujen kilpailut jäljellä, niin miten uskot, että pääset latautumaan vielä yön aikana ja pääset omalle tasollesi myös huomisessa kilpailussa? Joo, sama kuin aikaisemmin, että mä oon 3. miehenä mukana joukkueessa, että siihen täytyy ampua ensin niin hyvä kuin mahdollista ja sitten katsoa mihin pitkällä riittää. Oikein paljon onneksi olkoon maailmanmestaruuskilpailujen 2 hopeamitalista. Kiitos.